joka hyppy lähtee. Nyt kyllä pelottaa aika paljon. Liike kukaan kaikin maailman mä et laskenut. Edes taskulaskimellakaan. Ehkä laskin mäkimiehen käteen sovikkaan. Mutta mäkin sun se kunhan alle saa. Se on kuulkaa semmoinen juttu. Moni meistä on lassojen tuttu. Mutta kuka muu voisi edes haavistaa sitä tunnetta mahtavaa. Onko mitään järkeä noista hyppyreistä ponnistaa? Siinä saattaa vaikka jäsenensä särkeä, tasamaalla olis helpompaa. Se on kuultaa semmoinen juttu, moni meistä on tasaisen tuttu. Mutta kuka muu voisi edes haavistaa sitä tunnetta mahtavaa? Kaikki tahtoo paikan korkeimmalla vuorella, moni siinä joutuu pinteeseen. Se on silti semmoinen juttu, moni meistä on vaarojen tuttu. Mutta kuka muu voisi edes aavistaa sitä tunnetta mahtavaa. Perhana. Kauden viimeinen hyppy.